on vihanen. Ei kiitosta fitness eikä pilates. Mulle ainoa oikee on lihannes. Jos sinulla on lautasella rehuja, turhaa odotella multa mitään kehuja. Ime keskenäsi vitamiinimehuja. Tänään meikäläinen tyhjentää menua. Ei täällä pysy kauaa paina, lärvi lauantaina lauantaina. Kurmeeta kyllä kohtaus, annoksen nimi on sydänkohtaus. On kuulema läskirautta, totta ja kaukana jokainen kauppa. Mutta Pekka niska nostaa mun ikkunan kautta. Jos sulla on nälkä, niin huuda hei, huuda hei, huuda hei. Jos tarjolla vekee, niin kiitos hei, kiitos hei, kiitos hei. Miksei pojalle kelpaa tomaatti? Pitääkö olla aina rasvas potaatti? Lihansyönti tulee halvaksi juu. Salaatti tavaksi, välipalaksi. Muutakin purtan vaan, voi puppeltaa. Ei tarvi makaroiden öljyssä sukeltaa. Paino kuriin, lenkille läskiset. Aamusta ylös alas, ees taas rappuset. Hei, huuda, hei, jos tarjolla vekee, niin kiitos, hei, kiitos, hei, kiitos, hei.